Mä luotan sun seuraajien sen verran, että ne laittaa meille 5000 peukkuu pystyn tälle videolle ja me kuvataan toisinpäin, niin mä saan nämä kaikki massit tuplana itselleni takas. Venään nyt! 5000 liike on ehkä vähän liikaa. Onko? Jos me sanotaan tää yksi sana, niin ehkä se ottaa tulla. Mikä sana on? Likeputous! Likeputous! Smash the like button! Ja laita tässä kommenttiin, että minkälaisen uuden haasteen sä haluaisit nähdä ja kenen tubettajan kanssa, niin mä teen sen. Nyt mä teen tubettajan kanssa videoita, niin laita tässä kommenttiin, kenen tubettajan kanssa haluaisit nähdä videon. Skippaa se haaste. Kenen tubettajan kanssa haluaisit, että tekisin videon? Tosi paini! Yksi tappo! Kaksi tappo! Poppaks me in! Hei, Euroot Saavelis, tervetuloa uuden Fortnite-videon pariin. Kuten huomaatte, täällä on taas rakas vieras, bro, Derja Ninja, what's up? Kiva olla taas täällä. Ja tänään tullaan varmaan häviämään aika paljon massia. Massit on tänään kyseessä. Tänään Derjan lompakko on siinä asemassa, että sitä ei välttämättä nähdä enää tämän päivän jälkeen, koska tänään me kuvataan haaste. Joo, mitä se teet? Tänään kuvataan haaste, joka on yksi tappo, yhtä kuin Broidi. 1000 V-bucks. Maksaa tollasen 10 euroa yksi tappo sulle. Eli jos saan 20 tappoa, se on muro 200 euroa, shock! Ja jos tulisi täällä päin tilaa mun karvan, vielä on ihan kohta 70 000 tilaa rikki, joten do it bro. Ja ota meidän Instagramit haltuun, Dere Danger, Dokke taas. Mennään videon pariin. Mä oon siis oikeesti erittäin hyvä tässä pelissä nykyään. Joo, mä en oo siis pitkään aikaa. Milloin mä oon viimeksi ollut täällä sun kakuamassa? Siis mä katsoin, siitä on puoli vuotta, kun mä oottiin viimeksi. Puoli vuotta, kun me kuvattiin video. Puoli vuotta, mitä vitsii! Meillä on aika nopeista aika. Joo. Mut kuten huomaat, tähän on tullut uusi Fortnite-mappi. Se ei näyttänyt enää täältä. Joo. Me saatiin katsoa uusi Fortnite-kausi nyt, kausi kolmonen. Tarkoittaa sitä, että nyt kaikki tuli uudistuksia ja sellaisia. Joo, milloin se alkoi? Kiinnostaanko se? Se alkoi tuossa viikko sitten ennen juhannusta just. Okei. Keskiviikkona, viime keskiviikkona. Eli jengi on pelannut hyvin Forttia koko juhannuksen. Siis musta tuntuu jengi läkkäs, eli jengi meni juhannuksen viettoon, kuten mäkin menin. Mutta mun piti mennä juhannuksen viettoon jo keskiviikkona, silloin kun just tää uusi season tuli, mutta mä sanon mun tyttöä, että kuuntele mua. Mulla on töitä, uusi season tulee, jengi on verran tätä 3 kuukautta, että tulee tää uusi seasoni. Ja sitten takia mä menin silloin, Voi aika hyvä, että sä voit sanoa, että sulla on töitä, eikä silleen vaan, että sä pelaat. Siis mä oon aika iloinen, että tää on mun työ nykyään, koska sitten jos mun tyttöjohtaja sanoo tälleen, tai mun kaverit sanoo, mitä sä teet, mä sanon, että mä pelaan. Mitä sä pelaat, tuu täällä, mutta tää on mun työ, tiedätkö, mä teen videoita. Onks tää sun työ tälleen, mutta tää on mun työ. Mä olin nyt itse pari viikkoa lomalla. Oho, kerro. Mä oon kuule nautiskellut kesästä, ottanut aurinkoa ja... Popanut. ollut kavereiden kanssa ja... Semmosta, mutta nyt ollaan taas sitten täällä videoiden parissa, että... Nyt pitää boomaa. Nyt tykiltetään täysin. Nyt on booming-kausi niin sanotusti, eli pitää poppaa huolella. Joten ilman teitä ei pysty popata, joten tilaa kanavaa mun omaniseen. Hei, täällä on muuten haita nykyään. Haita? Haikala. Haifisu. Ootko nähnyt yhden semmosen? Näytä vaan. No pikku hetki, mä en tiedä missä niitä nyt on oikee. Mä oon tän chestin. Onks täällä Team Rumblesessa haita? Pakko olla haikaloja nyt kyllä täälläkin. Itseasiassa mä en tiedä onko tässä pelimuodossa haita, kun mä en nyt näe niitä. Yleensä niitä on aika paljon. Siis ne on legit niinku, ne on niin pelottavia haita. Vitsi, toivottavasti täällä olisi hai. Mä haluaisin näyttää sulle hain. Toi näyttää jotenkin tosi eriltä kuin silloin kun mä palasin viimeksi. Siis tää mappi on nyt vähän niinku veden alla, jos huomaat, että tässä on kaikki on vettä täällä. Joo, ihan erinäköinen. Joo. Nyt mulla alkaa muistua mieleen näitä. Hyvä. Tää on droppi, sit saa aina kaikkea hyvää namia. Eli 2 minuutin päästä tää alkaa sulkeutua, sit tulee vasta tappoja. Oi, mä sain takkitukun. Tiedätkö mikä on takkituku? No? Tämä. Tactical shotgun. Voitko kysyä, että miksi sen nimi on takkituku? No miksi se nimi on? Mä en tiedä. Mä en legit tiedä, miksi se on takkituku. Legit mitä hajuu. Täällä ei oo kaloja. Täällä ei oo kaloja nyt. Haluatko nähdä kuinka mä rakennan hyvin? Näytäpäs. Mua ei kiinnosta, kunhan sä et tee niitä tappoja, niin... Sä voit näytellä mulle haikaloja ja rakennella ihan niin paljon. Täällä ei oo haikaloja! Miksi täällä ei oo haikaloja? Huomaat, että me ollaan nyt tällä hetkellä alueella. Tää alue on muuten näin iso. Mutta tähän tää alue sulkeutuu silleen, että tää on se alue. Joo, muistutaan, että pienenee. Se pienenee koko ajan. Ja tässä on siis sellainen pointti, että nyt kun tää alue pienenee, eli tosta näkyy ylhäällä minuutti 40. Sen jälkeen tää alue on kokonaan sulkeutunut tähän asti. Sitten se jää sinne varmaan 5 minuutiksi. Ja sitten se tiimi, joka tässä on siis 2 tiimiä tässä modissa, se joka saa ekana 125 täyteen, tappoa täyteen, se voittaa. Okay. Mä en tiedä kiinnostaako nää sua yhtään, mutta mä vaan sanon. Siis joo, mun mielestä on mielenkiintoista nauttia kaikkea. Ei näytä siltäkin, mutta joo.
Hyvä, jos tulee niin... Mua pelottaa mun rahojen puolesta. Aa, se sopii. Mä katsoinkin, että mikä sulle nyt tuli yhtäkkiä, että sä näytä iloiselta nää. Mut hei, rahat on hyvässä taskussa sitten tämän pelin jälkeen, että älä huoli siitä. Mä hävisin tossa meidän äskeisessä haasteessa, mitä me kuvattiin mun kanavalle, niin aika pahoja juttuja. Yli tonnin edestä, joten... No hei, niin mäkin. Mm. Oi, mä en tippunut. MP mun glideri, toi. Aika hieno. Se on paperilennokki. Se on mun lempi. Hei, tossa on äijä. Ensimmäinen tappu, tuleeko? Mut mitä jos ne tappaa sut? Mitä jos ne tappaa sut? Sit sä maksat mulle. Hei, vena nyt. Voidaan tehdä silleen, että jos joku tappaa mut, niin sit tavallaan miinus yksi tappo. Hyvä idea. Tai sitten pointin. Joo. Hyvä. Vena nyt! Poppaaks tää äijä? Hello, how are you doing? Mitä vei mun tapon? I am done! Mä en siis saanut tappoa tossa. Voit olla iloinen. Voit olla erittäin iloinen. Mut ei, nyt tänne tulee äijä. Tossa on joku banaani. Sekin vietiin! Ei tää näin pitänyt mennä, bro. Joku poppaa. Mä en poppaa. Bro, nyt mulla on kyllä... Kato nyt alue näyttää... Oho. Mikä tämä... Alue näyttää näin pienen pitte. Joku ländää jonnekin. Mä kuulen kyllä. Tässä on äijä. Ui, kato tää. Tää tappo on nimistetty sulle. Hei! Hei! Bring that ass here, boy! Yksi tappo, eikä tappo saatiin. Eli 10 €. 10 € meni sinne. Vielä ollaan aika silleen... Älä, nyt tulee 2. Hei joku! Mä en jaksa, kuka toi vei... No 10 € on nyt taattu. Eli 1000 veibuksia taattu nyt. Ihan teitäkin varten mä sanoisin, että kannattaa olla onnellinen tästä, siis niinku excited. Innoissaan, koska nämä kaikki veibukset tulee olemaan mä teidän veibuksenne. Mä ajattelin, että tässä on niinku hyväntekeväisyyttä. Tää on hyväntekeväisyyttä mun katsoja kohtaan. Fortnite hyväntekeväisyyttä. Hei, kato, kala tulee mun luo. Venan nyt! Poppaat sä? Jee! Se ei ounas mut melkein, mut hei, 2 tappoa tossa oli oikein ylhäänsä nää tapot. 2 tappoa yhtä kuin 2000 veibuks! Aa, nyt mä näytän joo tuolta. Mut hei, miten sä veikkaat, monta tappoa mä saan nytte? Veikkaan, paljon sä saat yleensä? Yleensä mä saan aika paljon. Veikkaat joku satku. Ei paha. Vedän nyt. Bare six. Tää antaa mulle ilmoista. Eli 3 tappoa nyt. Kyllä musta, mä voin veikata, että mä saan tässä pelissä ainakin... Ainakin 25 tappoa. 25! Mä veikkasin 10. Otat sä 10? Mulla on nyt 3 ja peli on tuli alkanut vasta nyt. Että kyllä tässä niinku menee pikku hetki vielä. Hei, itse asiassa mulla taitaa tulla pussi kohta, mun pitää nyt mennä. Ei, mut mä kuolin nytte. Eli mä sain... Eli nyt mulla on 2 tappoa tähän vaan. Sun pitää muistaa, että mun tappoa mulla on nyt tossa. Joo, nyt... mä pidän laskut. Pidät laskut nyt yllä ja kaikki hyvin. Nyt Doke pitää vähän tsemppaa. Mä pelon koko ajan niin yksi kuuloke pois korvasta, niin vähän tiedät, että vaikea kuulla kaikkea, mutta otetaan tuosta yksi tappo. Yksi tappo! Okei, mä en oo trainer tänään, ei. Joku vetää mua snipuun tosta mulle. Neljä tappoa! Ui, tuolla on hieman mähinä. Pystymme stiilaa täällä ketään. Tossa on yksi ajan. Ei, sekin vietii! Okei. Okay. Yes! Toi äijä antaa mulle kokeen tappoi. Siis onks sulla 6 tappoa? 6 tappoa minus 1 tappoa. Sun pitää pysyä ei laskuissa mukana. Siis kun mä hetken katoin mun puhelin, kun siihen tuli ilmoitus yhtäkkiä täällä äijällä on täällä vai kuinka paljon tappoi päällä. Derja, mä poppaan. Ui, tänne tulee äijä. Tere tulemasta. Hei, äijä toi on mun äijä. Hei, muistakaa laittaa 5000 peukkuu pystyyn tähän videolle. 5000 peukkuu, niin menee toiste päin. 5000 peukkuu, sitten vielä broidi. No niin, se on oma. Veikkaa, että sun seuraajat tekee oikein kiusallaan mulle sille, että tässä on miinus noita alapeukkui 5000. Ei, kyllä mun seuraajat on halu nähdä näitä videoita. Siis sä oot oikeesti, niin ne videot, mitä mä oon aikaisemmin kuvattu, on niin yhtiä mun kanavan suosituimpia videoita. Ainakin mun katsojat on tykännyt niitä, niin sen puoleen venaan nyt. Venaan nyt! Poppaaks tää äijä? Se poppas! Eli... 4. Eikö mitä? Ei, 5. Joo. Tuohon kuolemaan se, että mä tappoin. En mä jaksa, mulla on pakko... Mulla ei aseita nyt oikein hyvin silleen, you know. Okei, Dokke, nyt vähän tsemppiä. Mä menen tähän ylös, check me out, boom, bam, bam. Mulla ei matskua! Okei, pakko hakkaa matskua. En mä jaksa, bro. 45 tapettu jo. Nyt tässä pitäis niinku oikein niinku aikaa... Juu, tässä niinku pitäis niinku poppaa. Se on opu! Eli 4, 5.
Mä oon mennyt ihan takaisin. 4, nyt on 4, 3 kertaa mun kuollut. Okei, otan tästä backi. 1! Laske. 2! Ei vielä, ei vielä! Kuuntele, kuuntele! Ah! En mä kuole noille bambeille! Mulla on huonot aseet! Mallis, mä en jaksa! Nyt on, mä olen mulla 4. Joo. 4! 40 vaan! Nyt menee heikosti, nyt menee heikosti. En mä venaa nyt! Kuka sanoo ton säännön? Kuka puhuu tosta säännöstä, että yksi kuolema, yksi tappo pois? En mä tykkää tosta yhtään säännöstä. Okei, mä pädään. Mä pädään, elikkä pädään ylös. Täällä on vastustajia, mut pakko poppaa nyt bro. Mä en halua jäädä minukselle kuitenkaan. Se on tässä. Jos voisin tolle kuolla, mä olisin lopettanut peli tähän. Yes, 2. Mulla on 4 kuolemaa nytte, eli 6000 V-buksia on nyt tienattu. 60, hyvä matikka, nopea matikka. Lisää äijä, me tarvitaan kyllä Sarvitaan. Siellä on yksi potentiaalinen bambi. Bambitos. Kui iso toi alue on vielä? Alue on ton iso, se pienen. Okay. Tähän tulee äijä, mä en kuule, tossa. Onko meni kaikki hyvin? Jes, siitä! Hyvältä näyttää, hyvältä näyttää. Vielä, kyllä mä saan sen 25 tappoa, niin musta on aika 100% varma, että se tulee täyteen. Mä en kuule täällä mitään. Tuolla tuli jossakin pimeätä. Joo, tää pimeä tää mappi. Tää vähän tällainen pimennusmappi. Ja tässä niinku. Hei, okei. Okay. Mutta hiilaa. Yleensä mä Team Rumbleissa tällaisessa modeissa hiilaa, koska tässä syntyy uusiksi. Nyt kun kyse on 10 eurosta, niin kyllä mä hiilaan, moro. Kyllä mä niinku hiilaan. Eiks mä pelannut sillä banaanilla? Ei! Mitä sanoit? Mä pelasin sillä banaanilla, eiks niin? Sä pelasit sen banaanilla. Joo. Banaani on bambiskini. Halleluja! Tuolla on äijä. Tässä on sulle uusi äijä äsken. Kartta. Pum pam pam. Parapa pum. Pelottaa! Wow. Sä oot aika huono pelaa kyllä. Sä oot aika huono pelaa, mutta mä sain tapon. Mäkin on aika huono pelaa tällä hetkellä. Mä en osu oikein mitenkään. Tuntuu vaan kaukaa katto. Ei, tos. Ei, mistä se tuli? Mä sain sen nipusta päähän. Ja mulla on 5 kuolemaa. 5 kills. Eiku 5 deaths. Tää näyttää erittäin bammilta pelaajalta. Tää näyttää potentiaaliselta bammilta. Venaa! Oi, 2 tappoa! Double kill! Toi oli aika kova. Monta kuolemaa mulla on nyt 5 vai? Joo, 5. Nyt mulla on 5 kuolemaa vieläkin. Tossa on bambi, potentiaalinen bambi tos. Dokke, nyt viitala temppiä! Nyt viitala temppiä, Dokke! Jes, siitä! 10 000 viimuksi taat jo. Tai no, ainakin tällä hetkellä. Täällä on äijä. Hello, how are you doing today? Come here. Fuck, se kuoli. Mennään nyt. Mikä toi on, missä noin roikkuu tuolla? Tosi paini! 1 tappo! 2 tappo! Poppaks men! Lähellä oli niinku omis maailma äsken. Oh my god. Sun kannattaa pitää vaan, että sä tapot mielessäni niin kaikki hyvin. Joo. Jes siitä! Kiitos bambittos, et kuolit! Rakkaat katsojat, te tän jälkeen mun rakkaat katsojat, kaikki katsojat on rikkaita, kaikilla on paljon veibukseja, kaikilla on paljon skinejä. Koska Dokki Plays, eli minä, mitä vitsi mä näin. Siitä! Tässä kuin hyvin mä pelaan. Mä oon ihan järkyttänyt tästä. Kato tää. Älä katokaa. Fox, näitkö mä? Oi! En mä bro. Mä oon pro pelaaja. Suomen paras Team Rumble pelaaja, what's poppin? Aika kova, aika kova. What fuck mä? Mitä sä sanoit? Mikä se oli, mitä sanoit alun perin, että paljon sä tapat näit? 25. Hei! Mä saan 30 tappoa tästä. Vallis, mä saan 30 tappoa! Mut ei miinus 5, niin se olisi. Ja mä veikkasin 10. Nyt mua alkaa kaduttaa näitä videon säännöitä. Ei siinä, kyllä muakin kaduttaa tässä vaiheessa. Okei. Okay. Maltti. Miks toi ei kuole? Haloo? Oh, ei! En mä jaksa 6 kuolemaa, mulla on pakko nyt tsempattavaa. Hei enää, täs, me voitetaan tää matsi nyt kyllä, mut ei, mä en kerke, mulla on pakko saada tappoja nyt. Mistä on äijä, tossa on, ei oo, tossa on äijä, tossa on äijä. Katsotko tää loppuu kohtaa matsi, kun meillä on tarpeeksi tappoja jo. Mulla ei matsu enää, nyt on huono lähtökohta. Erittäin huono lähtökohta, missä täällä on äijä, haloo jaa. Pakko pärää. Haloo,
Onko siellä ketään? Onko täällä ketään? Mennään. Mulla mä en löydä äijä enää. Okei, okei, okei. Tuolla pomppi on. I am every time done. Kuulen kyllä tos. Yes, yks! Ei riitä, ei riitä, ei riitä. Mä otan sut, bro. Mä otan sut. Missä oot? Yks! Kaks! Poppaaks mä? Siitä tuli 25. Enää kaks tappoa, niin me voidaan tää peli. Please, antakaa mulle edes yks niistä. Please, please, please. Please, yks tappo edes mulle, please! Nyt alkaa jännittää. Nyt alkaa jännittää aika kovaa. En mä saa. Eiku saanko? Venan nyt. Tossa. Mä saan sen, please, mä saan, please, anna mun tappaa tää, please. Ei mä saanut sitä, mut voitettiin tää. Eli? Elikkä nyt kartaan, kartaan mikä tilanne nyt on, kartaan mikä sun lompakko, mä lompakko tilanne tällä hetkellä, kartaan mut tappaa, mulla on. Mulla oli kaks, venaan nyt. Mulla oli 25 tappoa, ja niistä monta oli kuolevaa, 6. Joo. Elikkä suomeksi sanottuna pyöristettynä 20 tappoa. 20 tappoa. Tää on 19 tappoa, mut pyöristetään, voidaan, kai me voidaan pyöristää. Joo, pyöristää. Teitä varten 20 tappoa, a.k.a. 20 000 V-Bucks. Toi on aika kova. Mut se tarkoittaa siis suomeksi sitä, että se on 200 euroa. 200 euroa. Se on ihan fine vai? Se on ihan fine. Mut hei, tää video oli tässä. Kiitos mun sulle, että katsot tänne asti tämän videon. Jos saat lisää tällaisia haasteita jonkun toisen tubettajan kanssa, niin like mut ous! 5000 likee! Please bro, pistä ees yks like, jokainen yks like merkitsee aika paljon kaikkea. Ja laita kommenttiin, kenen tubettajan kanssa sä haluisit nähdä videoita. Ja tilaa meidän Instagramit. Seuraavat Instagramissa, mikä sun Instagram on? Derredinger. Dokketas. TikTokit, Derredinger, Dokketas. Me nähdään sinun parissa, tilaa mun kanava.